Keskiviikon yönäytöksenä nähdään täällä TV1:ssä Jean-Luc Godardin maineikas Alphaville. Se kertoo Eddie Constantinin esittämän salaisen agentin matkasta kaupunkiin, jota tunteettomat tiedemiehet johtavat tietokoneen avulla. Yönäytös alkaa täällä TV1:ssä keskiviikkona 1. helmikuuta kello 23.15. Libre. J'ai répondu quand on vous parlera. Je n'ai rien fait. Tous les nouveaux doivent être interrogés. Alpha 5. Quel est votre nom? Ivan Johnson.